Saanko kysyä, minkä takia poiketaan? Saanko kysyä, miksi poiketaan? Tilaisuuden juon tässä on niin. Mutta me ensinnäkin niin, mä haluan kiittää Tutoa. Huikea joukkue. Tänään viimeinen peli, niin kollega Tami saa kertoa, mitä tapahtui sille joukkueelle, mutta mä haluan, että tämän pelin niin kuin raportoinnissa lukee sitten, että Julkusen tai Lippojen tai Alikosken tai Rämön joukkue tai KK voitti Tuton. Mä toivon, että siinä ei lue. Jos me halutaan niin kuin suomalaista voittavaa palvelukulttuuria kehittää, niin mä arvostan Tutoa. Tami on uskaltanut sanoa tavoitteet, tuonut tälle sarjalle helvetisti lisää näkyvyyttä, väriä. Jos mä menen historiaan, niin kuin kollegat tahtoo aina mennä, niin reilu 10 vuotta sitten olin nuorena kärppävalmentajana kuuntelemassa, kun Tami kertoi, miten 1-2-2 ohjauspeli toimii. Ja niin kuin näitte, niin 1-2-2 ohjauspeli toimii tänään aika hyvin. Maila ulos, perse alas, töitä. Ja meikäläinen imi oppia ja varmaan osaltaan sen takia on mestisvalmentaja tällä hetkellä ja jonkun tason voittava mestisvalmentaja. Kiitoksia Tamille siitä. Mä toivon tosiaan, että puhutaan KK:sta ja puhutaan KK-sankareista eikä puhuta tai kouvolaista yleisöstä ja sen niin kuin panoksesta tähän voittavaan kulttuuriin ja sen luomiseen tänne, että turha lähteä niin kuin lyömään lyötyä enää. Mutta sitten niinku omasta joukkueesta, niin totta kai luonne, joukkueen sisällä johtajuus. Tiukassa paikassa tässä sarjassa Ilman Järvisen Game Saver ja tilanne sulla 5-0 toisessa pelissä. Ja kukaan tietää, olisiko ikinä noustu siitä suosta, mutta ainakin niinku pelattaisiin todennäköisesti vielä tätä sarjaa. Ja se kertoo niinku joukkueen vahvuudesta. Kakkosmaalivahti tulee kylmiltään ja torjuu sen. Sen jälkeen Julkunen otti joukkueen reppuselkään ja loppuhistoriaa siinä pelissä. Ja tämä peli, niin 3-1 voitot, ei tässä niinku sen enempää, mutta kyllähän se aikamoinen show oli. Et täytyy muistaa, että me pelattiin käytännössä ylivoimalla. Sen jälkeen, kun peli oli ratkennut ja herrat laittoi kiekkoa verkkoon, hieno niin. Et semmonen niinku suorittaminen pelaajilla, yrität täysillä, pidät pään kylmänä. Kovasti sitä niin kuin tässä sarjassa koeteltiin, niin kuin kuuluukin playoffeissa, mentaalinen sodankäynti kova, niin Nickerson, loistava esimerkki siitä, miten niin kuin kauan aikana mies on ottanut joukkueen aromaanot omakseen ja pelaa joukkueen arvoille ja sitä kautta ottaa joukkuetta. Ja siinä se oikeastaan päällimmäisenä on. Eihän ehkä lintuvertausta sen verran voisi lainata, että mä en ota kantaa, mitä Tutoille on tapahtunut, mutta tämä mun joukkue on tällä kaudella meinannut kyllä tukehtua meidän videosulukeisiin ja meidän luistelutreeneihin. Se on meinannut karata jonkun kerran käsistäkin. Ehkä se on paskunut mun käsillekin tietyissä tilanteissa kotipeleissä syksyllä, mutta se voi sanoa, että tällä hetkellä se lentää. Lentää ja lentää kyllä ihan ansaitusti ja on helvetin nälkäinen, että antaa poikien painaa menemään, vaan mä koitan pitää tässä jalat maan pinnalla. Kiitos. Kiitos ja Juhani Tamminen, ole hyvä. Nyt on mun vuoro. Joo, mä onnittelen KK:ta ja kollegaa sarjan voitosta ja erityisesti onnittelen kahta mun ystävää Jouni Frimurikin ja Jokke Oinosta, että mä tiedän, että mun velit on täällä paikalliseen kiekkoon laittanut sielunsa ja rahaa ja aikaa ja kaikkea mahdollista. Ja kiekkomiehenä mä olen mielissäni, että mun ystävät niin kun saa sitten myöskin jotain takaisin. Mä luulen, että ihan monen vuoteen on saanut. Sitten palkkasivat nuoren Juujärven ja saivat ja viisaasta päätöksestä yleensä tulee niin kuin feedbackia. Musta on loistava, täällä on hieno kulttuuri. Mä olin tuossa puoli vuotta vaikka läheltä katuin. Täällä on loistava halli meidän hallin jälkeen tämän sarjan hienoin ja täällä on puitteet kunnossa. Muistan jo vanhana TPS-valmentajana, että pelattiin myöskin liigaa ja toivon, että nämä velit jaksaa tämän ambition pitää, koska en sen enempää sulkaa nostaa, mutta fakta on se, että tässä istuu semmoinen äijä, kun on pitänyt nämä sarjat auki. Että tämä pelataan jostain muustakin kuin pahviviidistä. Meidän velit antoi kaikkensa. Mulla on vaativa pelitapa. Mulla on kova vaatimustaso sen takia, että tämä perussarja nousi tuolta niukkoseen makkoseijasta 1,2, niin tuonne 1,85. Budjetti ihan sama 300 tonnia. Sitten tuli tuolla länsirannikolla semmoinen plussa-auto, joka ikävä kyllä ei jättänyt meidän jengiä väliin, kun meillä on tuo 6 ja
työelämässä, ei päässyt päivisin reenaamaan ja muina mestisaikoina mulla on ollut mahdollista harjoitella päivällä, että sanon vähän huilata iltapäivää, niin meillä on kaikki satsattava tuohon 64 alkavaan harjoitukseen ja tulee päivä, kun se alkaa sitten pikkuhiljaa näkymään ja se on vielä ollut kontrollissa, mutta sitten tuli tuohon koko länsirannikon yli pyyhkässä, en mä siitä ruvennut parkumaan, mutta kun joku kysyi, miksi se meni, niin suurheilusaika helvetin yksinkertaisesti bensa loppui, niin sitten on pirun vaikea ajaa, että joku automies tietää, miltä se tuntuu, kun jää tuonne maantielle, kun se kasolinen loppuu. Mutta sinun täytyy sanoa tässä, niin kun meillä on tuo bronssipeli jäljellä, mä pojan sanoin, että mä toivoisin, että tämä joukkue eteen, niin voittaisi sen viimeisen peli. Annettaisiin meidän kannattajamme, hallituksen, meidän omistajille vähän takaisin. Mutta täytyy sanoa kyllä tästä järjestelmästä, niin saan toimitsijan, kello on 3 peliä, kun mut tippuisi, meillä on lappu tämmönen, näin tippui tuo saatana Vantaalla tuohon noin. Saan 3 peliä. Se mulla oli 900 minuuttia perussainnissa jäähy, kun esimerkiksi tää, joka nyt herra juuri myös taistelee, niin Jukurit, aika saatana fyysinen ja likainen joukkue, 400 minuuttia. Ero on 500 minuuttia. Jokainen ammattikoutsi tietää, on sit nuori vai vähän kokemat, se on vähän saatana iso ero. Tänäänkin tuohon pelin ratkaisuun saakka, niin Järvi tuli 9-2. Muistetaan nyt, kaveri oli parempi. Mullakin on semmoista ylivoimaa, että jos me saa saatana, niin kaveri heittää 9 silloin, kun peli ratkoo, tai meillä on 2. Ne alkaa aika nopeasti tapahtumaan. Ja kun mä oon nyt koutsannut kuitenkin olympiakisoissa, mä oon koutsannut Emmen-kisoissa, mä oon koutsannut Kanada Cupissa, mä oon koutsannut Sveitsin sekä A- että B-liigassa, mä oon koutsannut Allsvenskanissa, Japanin liigassa, Suomen SM-liigassa useamman kauden. Niin mä oon tämmöstä saatana henkilön vihaa nähnyt missä. En missä. Siellä herra toi vaikka hänen sarjavaliokuntas paino 3 peliä näkemättä saatana yhtä mitä tapahtui. Joku piipertää jossakin. Koko saatanan järjestelmä tuolla noin virkamiespuolelta, on ne sitten kilpailupäälliköitä tai urheilutoimenjohtaja, luo semmoisen saatanan henkilövihan. Mutta kun meillä on tuo urheiluturvalautakunta, niin mulla on siellä jo keisi vetämässä. Että onko tämä tosiaan tämmöinen tämä valtakunta? Tänäänkin oli 4000 ihmistä. Mä luulen, että Jouni Frimuri aika mielessä, että häkki on täynnä. Pelitoimies oli vähän saatanan työtön, kun häkki oli täynnä. Joensuun meitä aika tyytyväisen, se häkki on täynnä. Minkä helvetin takia? Ja se äijä, kun pistää sen saatana energiaa siihen ja panee ne saatana rattaa pyöriin, niin se on tämä järjestelmä, joka tuolla herra Toivokasta sitten lähtee herra Antilaan ja herra Palmolaan ja siellä on kaikkea sirviötä, sitä ja tätä. Niin luo semmoisen saatanan ilmapiirin. Et mulla ei joku yksi vaihtoehto, se on urheiluturvalautakunta. Toinen vaihtoehto on vaihtaa maata, mennä noihin maihin, niin kuin mä sanoin, mulla on siitä riittävästi kokemus. 1982 mä lähdin Japanin koutsamaan sillä retkellä edellä. Sitten vielä herra Kummola pyysi tähän järjestelmään niin kuin töihin. Pyysi töihin, sinne. Mä kävin 10.12. Mä pyysin nämä veljet palaveriin, mä pyysin. Herra Nurminen, herra Toivakka, herra Hiltunen varapuheenjohtaja. Ja allekirjoittaja. Mä siinä vilpittömän toivomuksen, että huudetaan nyt tää saatana niinku seiniä sisällä sitten puoli ja toisin, mutta lyödään sen jälkeen sitten kättä päälle ja jatketaan matkaa tämän Mestiksen kehittämiseksi. Mä tiesin, kun mä aletaan pärjäämään, niin tää saatanan sirkus alkaa uudelleen. Se ei poista tästä KK-nerosta yhtään mitään. Vielä kerran Jouni Frimuri, Jokke Oinonen, chapeau sanoi ranskalaisesti. Mutta järjestelmään mä kysyn tällaista. Piste. Tsemppiä Finaaleihin ja toivottavasti seuraava lehdistö tulossa puhua aikaan. Kiitoksia. Ja sitten median vuoro. Kysymyksiä, olkaa hyvä. Jupe, mitäs finaali alkaa tuossa hetken päästä? Millä ajatuksen sinne? No nopeasti tulee tietenkin sen verran 4000 katsojasta pongasi, että
että Jukureiden päävalmentaja Pikkarainen, joka huikeasti johdattanut joukkueensa neljännen kerran finaaleihin, että tuota, kyllähän tämä vuosi on ollut aika lailla. Istui siis katsomossa, pongasi hänet sieltä, että sen verran rupesi ajatukset karkailemaan kolmessa herrassa itselläkin siihen hommaan. Ja tuota, eihän tässä sarjassa niin kuin ole tänä vuonna ollut kuin yksi joukkue, joka on pystynyt tasonsa säilyttämään läpi kauden, ja se on Jukurit. Ja tuota, sitä on turha kiistää runkosarjassa, samoin playoffeissa. Meidän pelaaminen heitä vastaan kaikki tietää, tai jos ei tiedä, niin faktat on aika karut. Me ollaan kerran pystytty ne voittamaan. Okei, se antaa meille uskoa, että jos on kerran pystytty voittamaan, niin miksei voitaisiin uudestaankin voittaa. Mutta se on ollut kyllä niin kuin, sanotaan tuommoinen pääiskemistä tiiliseinää italialaisella laastilla. Muurattu tiiliseinä se Jukureiden puolustus, mutta ehkä niin kuin liittyen tähänkin, niin hokkisarjaan kuin tähänkin, että me ollaan aika helvetin paljon käytetty aikaa tuohon hyökkäyspelin hiomiseen. Ja et se, että me pystyttiin hokki voittamaan, mä sanoin jo silloin, että pystyttiin puolustamaan yhtä hyvin kuin hokki. Et nyt me pystyttiin puolustamaan paremmin kuin Tuto, mutta se suurin kynnys on puolustaa yhtä hyvin kuin Jukurit, joka puolustaa erittäin hyvin. Kyllä mä meidän hyökkäyspeli uskon, että et jos nyt ihan niin kuin karikoja sanoisi, että kaksi asiaa, mikä voi niin kuin tänä vuonna estää Jukureiden mestaruuden. Toinen on ihan totaalinen romahus ja toinen on tämän joukkueen näin huikea kasvu ja täydellinen onnistuminen, mitä nyt on nähty. Mutta mä en usko, että Jukurit romahtaa. Et jos meinataan kannu voittaa, niin kuin varmasti nälkäinen joukkue haluaa, niin pitää pystyä parantamaan. Tami, kokeneena valmentajana tässä sarjasta vielä niin kuin pelillisesti, niin olette 4-0 johdossa täällä perjantaina, sen jälkeen 19-1. Joo, niin mä sanoin sulle, että on joku päivä ollut mukana ja sitten kun rupeaa kaasu loppuun, niin se loppuu, ettei se tota... Senkin, niin mä olisin kolme laikallisella hoitanut ja kuiksi. Eli, siis niin, tuota, pelitapa sanoit, että tämä on vaativa, se on vaativa niin, ja oliko se liian vaativa tälle materiaalille? Siinä on se 300 000. Mulla oli Vaasassa 600 000. Mä voitin sen pytyn silloin 2009 ja vein vielä tuossa Apen kanssa sinne senttimetrin päähän. Silloin tuli tämä toinen sama järjestelmä sieltä saatana siellä vasta. Mä sanoin meidän omistajille, meidän hallituksen, kun Niukkaselle ja Makkoselle oli se sama 300 000, että mä voin vuoden koulutusta. Antakaa se sama raha, niin me kerätään tuon joukkueen. Mä pysyin siinä joka päivä, nuori Aittola haki äijä sieltä ja täältä vaihdettiin sinne. Vehmanen lähti, haettiin joku toinen jostakin. Perussarja 1.85 ja pelitän nurin ja sit mä olisin toivonut, että olisi ollut Sakki Fressinä vielä tässä näin, mutta ei valitettavasti ollut, kun tuli luoja veli tuolta apua ja mulla ei ole semmosia kanavia sinne, vaikka mä oon kirkonmies muut. Ja suhteen pitäisi olla kunnossa, että mitään semmoista niin... Tämä herra ei katso vinona. Mutta nyt vaan kävi semmoinen ja meillä on terveystalon daamit käynyt siellä hiukan kertomassa, missä mennään, mutta sitten kun se jysähtää. Ja kun bensa on loppu, niin se on loppu. Et kyllä mulla on tuo moottori itse muutama kerran sammunut, tuo mun hieno Mondeo. Tiedän, että sitten on vaan hypättävä jonkin tai kanisterin haettava ja tankattava siellä kylmin käsiä ja toivottavasti lähtee käymään. Simppula sää. Mutta hei, huikea ilta kouvolaisilta. Mulle riittää ainakin. Kiitos! Kiitoksia.